Sieltä toiselta kanavalta tuli homo. Sori, mutta tää loppuu vasta puolen tunnin päästä. Asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Moi. Osteri Ossi. Ihanaa, että sä tulit. No, mites teillä on täällä mennyt? No, ollaan vielä elossa. Vai mitä, Ismo? Joo. Sopii yrittää. Homo. Saiskos pusuun? Ai. Meinasin tuossa tappaa itse. Saa sitä nyt läheisiä vähän hemmotella. Höpö. Miten rentouttavaa. Mulle kyllä ei yhtään sovi se koneen ääressä työskentely. Ilmeneekö se vaan mun seurassa? Ei kai se siitä johdu. Mä en vaan jaksa kiinnittää tarpeeksi huomiota työasentoon. Niin. No se nyt ei ole mikään uutinen. Että asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. No, eikö mä nyt ole tarpeeksi huomioinut sua? No. Tänäänkin jää saamatta. Kulta. Mä olin vaan niin tohkeissani sitä Julian lahjasta. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Aina sä ajattelet ihmistä pahinta. No kiitos. Mä ainakin luotan mun tyttäreeni. No kiitos. Sä teet. Ja se susta multa just parasta onkin. Mä vaan en halua, että... Kyllä sä oot melkoinen sonne. Sä siitä välität. Kytyhän mä sinunkin. Mä kerron asiasta poliisille. Sofia, tää on tosi huono vitsi. sä oot itekin ihan pinnana siihen. Oot tajuta. Voi jumalauta. Kauhea nipo. Mä soitan ambulanssiin. No en yhtään ihmettele. No niin, vastatkaa nyt. Anna soida vaan. Mitä? Niko Vaino tässä, täällä on yksi tyttö tajuttomana. Sehän tyrmää mut. Se on kai juonut liikaa tai ei me oikein tiedetä. Onkohan täällä alkoholimyrkytys? Ei mahdollista. Sano niille, että tulee nopea. Paska puhe. Meilläkin on ilmapalloja.